Hei Pati Rallaa, se olisi Tupeke jo tässä ihan itse. Ja että missä mä nyt oon? No mä oon täällä Tallissa. Täällä ollaan ja täällähän olisi Jonne. Autonomistaa ihan itse. Vetää sitten pyyhkiä vielä tuossa kun on... Tää on pohjamaalattu ja sitten hiottu ja sitten Jonne päättää, että vetää itsekin ton pintamaalin. Maali, että mikä siinä kun noin hyvä tuli. Miltä nyt tuntuu, kun maalariseppä oikein? No, taikuri on itsekin hämmästynyt. Niin, mutta välillä on savua kuin taikurin teltas täällä, kun... tai maalipölyä. Kyllä se siitä, ja serkkupoikani Erno on tuolla näkyy puomin takaa. Sedekä vähän, se on vielä siinä iässä, että sillä on kamera-allergia. No niinhän sitä Alillakin oli, mutta nykyään se on niin tottuneesti juttelee. Mutta pikkuhiljaa ja hyvin huomaan, kun noissa pressuissa on staattista sähköä, niin niihin on kertynyt hyvin tuommoista. Ja sitten muovia mennyt kanssani. Mutta muuten täällä on ihan siistiä, että kyllähän täällä sitten saa imuroida. Mä saan kaverilta ison, mutta halli-imuri, niin saa vetää kaikki imuroida. Niin. Mutta tässä tapauksessa oli pakko vähän tehdä näin, niin, mutta nyt on hyvä ja saa vähän kohdelämpöä. Sitten kun täällä on muutenkin lämpöä, niin on tässä, oliko tämä nyt 4-kilowattinen ja 2-kilowattinen noin mulla käytössä, että puhaltaa vähän tuossa lämmintä ja osa mulla on enempikin noita voimavirta, mutta ei. Ei persaus kestä laittaa, kun voisi jo mirklata sillä sähkötaulun pyörimyksen, kun pyörii vanha sähkötaulu se kiekko, niin melkein voisi puukon mirklata jo siihen. Mutta katsotaan, kun päästään eteenpäin tässä, että miltä näyttää, että siinä menee vielä pyyhkiessä Kotvasen aikaa ja mäkin oon varautunut jo, missäs, ei tuolla. Tää. Mullakin, että mä saan vähän kuvattua ja katsottua sitten teille, että miten homma etenee ja sit mä lähden jossain vaiheessa evakkoon täältä karkuun. Mutta kun mä vähän siirrän tosta näitä hetkisen, noin. Un momento, venta seconda. Niin, kyllä tää on niinku hyvän näköinen, kun kattoo sitä, niin itse tykkää, tuossa on Ernon kengät näkyy. Noin, niin. Mutta hyvältä tää näyttää, niin jatketaan kohta. Siihenpä siihen. Dodi, hommat jatkuu tässä ja pojat tekee tässä niin litkujen sekoitusta. Ja kun katsoo Ernon käsiäkin, niin siinä se hyvin sekoittaa. Niin siinä, että tehdään ja katsotaan, niin kohta pääsee niin sanotusti oikeisiin hommiin, eli tekee maalaushommia. Juu, niin pääsee sitten ottaa videoa ja meikälän saa oikein kuonokopan naamalle laittaa. En mä sitä paljon välttämättä kuvaa tuosta. Tämä luulee, että mä katson aika nopeasti, kun rupeaa tarpeeksi olemaan sumua, mutta saan teille kuitenkin vähän kuvattua, sehän siinä ideana on tässä. Joko nyt jännittää, että mitä he tulee. Kyllä se hyvin meni. Joo. Nähni. Oliko purkki vähän kiinni, että joutui ruuvimeisselin. Mutta hyvät teipit oli siinä, niin pysy ettei kuivu. Nähni. Ei ole ihan miranoolia tai sadoluksia. Niin kun on nuorempana aina sadoluksia ja muuta, niin ja sitten ollaan sähköruusku maalilla vedetti.
Joo, ne vähän kehittynyt nykyään, on vähän erillä lailla. Mutta paljon parempia. Mutta ei tässä mitään. Katsotaan kohta lisää. Lisää homma edistyy, niin Jonne tekee nää soosit loppuun. Niin, chillaa. Jodii, nyt oli sitten. Mä kokeilin pitää tota maskia, niin eihän siitä mitään tullut. Nyt vähän haetaan säädöt tohon pahaviin. Mä vähän menen tänne sivumpaan, niin ei pölytä suoraan meikäläiseen. No, pitäisikö tää puhalinta vähän kääntää, ettei se vie sumua? No. Mä tykkään, kun tulee muhun päin sumut. Ei sumu kuin toi lämmitykset. Niin. Toinen saa olla letku poikana siinä. Kyllä se siitä harjoittelu tekee mestari. Jos me ammattilaisia olisi, niin meillä olisi jokaisella kunnon hengitysmaski. Mut mullahan on paita. Se vie kokkareet ainakin pois siitä. Niin, että kokkareet saa tää paita ainakin pois eestä. Että täällä on jo sumua kuin taikurin teltat. No, pojat auttaa imuroimasta. Hyvältähän se näyttää siitä pikkuhiljaa. Katsotaan sitten, kun päästään tähän likemmäksi konepeltiä tai muuta, niin jos mä pystyn vielä olemaan, niin katsotaan kohta lisää. Kyllä siihen kilipuriksi tulee hyvä pinta. Tuuletin siellä.
On pieni valuma, mutta saahan sen korjattua. Äkkiä valuu. On niin ohkaisia nää nykymaalit. Alkaa olla kärryä niin paljon, että meikäläinen lopettaa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Palataan myöhemmin asiaa. Mä lähden ottaa raitista happea tuulettua pihalle, niin ei muuta. Pitäkää itsestänne ja toistanne. Tosi hyvä huoli. Moikka moi!